Murunen. Tämä on ihana. On se. Mä en vaan jostain osaa se suunnassa, että se ei tule tien. Tuo jäkin katto läheltä. Mutta vielä läheltä. Ai jösses. Haluatteko te kokeilla? Mä en uskalla. Ei se tee mitään. Buffekin uskaltaa. Tämä itse asiassa on vähemmän pelottava kuin se torakka, kun se taittuu käteen kiinni. No niin, torakka ottaa silleen, niin sillä on kiinni niillä niin, sen jaloilla. Minä lähden seikkailemaan täällä. Herran jestas. Miten se niin onnistu heilaa? Nyt se kattoo, kun sitä kuvat. Eikö jännä? Löylyt kuvaavat minua. Se myös varmaan kuolisi siinä. Joo, mulla on tää paneelista just hieno kuva löylyä. Haluatko vaan silleen? Haa, löylyt joiden silleen, että minä poseeraan. Se on hieno, kun se on pärkentynyt niin löllyä, että sä oot taustalla semmosena sumerina. Niin. Kuka oli päätähti? Niin. Se on niin nätti. Mitä täällä tapahtuu? Se on oikeesti, se on oikeesti tosi nätti. Tällaisen vois hankkia kyllä. Kato Alfa, syöpälevi! Mission! Idiot levi! Tosi siisti. Aivan. Mukava kutsua harrastusta syöväksi. Ei nyt se alkaa syömään mua ihan takuulla. Eikä se syö. Eikä se saa. Niin se ei satu. Se tuntuu ihan silleen. Voisi olla joku isomman näitä pieni vaan. Silleen raapis kynnellä. Se on niin kuin heti tällä. Eikä se mene imuosta läpi.